Ihmiset tästä lähiympäristöstä tulee löytää, että onhan tänne helppo tulla, tuossa on Kalastaman metroasema. Tää on ihan oikeasti vanha teurastamo. Täällä on edelleen nämä lihakoukut katossa. Mut nyt niin tänä päivänä uutta projektia, mitä kaupunki tähän on tehnyt, että avataan kuluttajille teurastamo. Ravintolatoiminta muodostaa tämmöisen miellyttävän ympäristön, jossa voi kokea jotain uutta. Tulee ruokakauppaa toivottavasti pian tuohon alakertaan ja täällä on niinku rakennettu hyvä grillisysteemi tonne nurmikolle. Sitten täällä on tätä Dodon toimintaa. Että saisi ihmisille semmoisen, että mä maistan nyt tänään, että mikä toi on. Jos siinä on joku semmoinen lihapala, mitä ei ikinä ole nähnyt ja ei ehkä uskalla itse alkaa kokkaa, niin meillä olisi niinku kokki, joka tekisi sulle siitä annoksen. Niin. Kaikki ovat tervetulleita, ei tarvitse olla mitään pukuja eikä smukkeja, että kaikki on tervetulleita, niin lapset ja vanhukset ja aikuisetkin. Mutta se on hienoa, että Helsingissä on paikkoja, jotka jatkaa jonkinlaista niinku historiallista traditiota, jotain perinnettä. Se on ehkä enemmän go with the flow ja tarkastellaan, miten homma lähtee käyntiin ja kehitetään sitä sitten niin kuin asiakkaiden ja ihmisten mielipiteiden ja toiveiden mukaisesti. Että Teurastamon yrittäjien porukka on spontaani, rohkea joukko kokeilee uusia juttuja. Siinä on tämä koko homman juoni.